Maamme mystisimpiin arkeologisiin löydöksiin lukeutuva leväluhta on lähde Isossa Kyrössä. Jokaisen menneisyydestä ja pääkalloista kiinnostuneen retkeilijän pitäisi käydä aistimassa tämän paikan jännittävää tunnelmaa. Tänään tutkimusretkemme saa hieman jännittäviä piirteitä, sillä määränpäämme on harvinainen rautakautinen kalmisto Isossa Kyrössä. Kiinnostuksemme tähän paikkaan heräsi käytyämme Kansallismuseossa, jossa leväluhdalle oli esille asetettu kokonainen osasto pääkalloineen kaikkineen. Koska tämä ainutlaatuinen kohde on meitä lähellä, niin paikalle oli päästävä tietysti itse tuntemaan kylmäävää tunnelmaa. Saavuimme paikalle keväällä, sillä juuri silloin lähde vuodattaa punaista vertansa maan päälle. Näin se on tehnyt jo vuosisatoja. Tutkimuksien mukaan leväluhta on ollut ennen pieni järvi, johon vainajat upotettiin puupaalujen avulla. Paikalta on löytynyt melkein 100 pääkalloa. Verinen väri tosin tulee rautapitoisesta vedestä, joka värjäytyy keväisin punertavaksi, mutta ympäröivä tunnelma on vieläkin hyytävän jännittävä. Satunnaiselle lenkkeilijälle paikka ei näytä kovinkaan kummoiselta. Pieni aidattu alue, muutamalla puulla ja parilla lähteellä varusteltuna. Mutta historiaa tunteva retkeilijä saa helposti kuviteltua paikalle hyytävän tuulen ja jännittäviä kuiskailuja menneisyydestä. Ehdottomasti pienen jaloittelun arvoinen retkipaikka. Seikkailuosasto suosittelee.